Tervetuloa. Mä oon sisältölääkäri Meri Putkonen ja puhutaan tänään verenpaineesta. Sanokaa sitten, jos ette kuule, niin saa kiertää. Kuuluuko nyt? Joo, no niin. Eli ihan yleistä verenpaineesta. Verenpainehan syntyy siitä, että sydän supistuu ja sitten se sydän pumppaa sitä verta eteenpäin valtimoihin. Ja valtimothan on niitä suuria verisuonia, jotka kuljettaa verta sydämestä muualle elimistöön. Ja tämä verenpaine on tärkeää sen takia, että sen ansiosta tämä veri kiertää elimistössä ja kuljettaa happea ja ravintoaineita sitten kudoksiin ja sitten toisaalta taas kuona-aineita kudoksista pois. Kiertääkö sun ääni vai tuntuuko musta itsestä vaan? Kyllä se kiertää. Voinko mä tehdä sille jotain? Onko se tätä alas? Joo. Okei. Kiertääkö vähemmän? Hyvä. Ja tosiaan tämä kohonnut verenpaine, niin se on yksi suurimmista kansanterveysongelmista Suomessa. Ja jos ajatellaan, että Suomessa on vähän yli 5 miljoonaa ihmistä, niin 1,5 miljoonalla on kohonnut verenpaine. Eli iso määrä. Verenpainehan mitataan sillä tavalla, että ilmoitetaan kaksi lukua, ja tämä suurempi luku on se, joka kuvastaa sitä sydämen supistumista, eli puhutaan systolisesta verenpaineesta. Ja sitten diastolinen verenpaine on sitten se pienempi luku, joka kertoo sitten taas sen sydämen, tai verenpaineen sydämen lepovaiheen aikana. Ja se, mikä mittayksikkö on, niin se on elopea millimetri, eli joskus näkee, että kirjoitetaan mmHg. Ja normaali verenpaine ihmisellä on, se on hyvä silloin, jos se on alle 130, se systoolinen verenpaine, eli se verenpaine, kun sydän supistuu, ja lepovaiheessa, eli diastolisessa vaiheessa, tämä verenpaine on sitten, pitäisi olla 85 tai alle. Ja verenpainehan vaihtelee meillä, että ihan sen elimistön kuormituksen mukaan, eli kun on terve sydän, niin verenpaine nousee silloin, kun ihminen liikkuu, jännittää, suuttuu, on flunssassa, kuumeessa. Ja sitten toisaalta taas verenpaine laskee silloin, kun henkilö lepää, eli esimerkiksi unen aikana tai sitten lepotauon aikana. Ja tämmöinen tilapäinen vaihtelu, niin se on normaalia. Eli elimistölle on vahinkoa verenpaineesta vasta silloin, kun se verenpaine on jatkuvasti koholla. Ja milloin se verenpaine on jatkuvasti koholla, niin ajatellaan, että se on silloin, jos toistuvissa mittauksissa se verenpainearvo on niin, että systolinen arvo on yli 140 ja diastolinen arvo on sitten 90 tai yli. Ja suurimmalla osalla ihmisistä puhutaan, että jos on verenpainetauti, eli se paine on niin, että yläpaine on yli 140 ja alapaine on yli 90, niin puhutaan tämmöisestä idiopaattisesta verenpainetaudista. Eli sille ei ole olemassa semmoista yksittäistä syytä. Ja voi sanoa, että 10 potilaalla 9 on tämmöinen verenpainetauti. Joskus kun lukee jotain esitteitä, niin siellä puhutaan esentteellistä verenpainetaudista tai primääristä verenpainetaudista, ja se on tämä sama idiopaattinen. Eli on monta yksittäistä syytä, minkä takia se verenpaine on koholla. Sitten taas pienellä osalla, eli noin 1 potilaasta 10 on tämmöinen sekundaarinen verenpainetauti, joka tarkoittaa sitä, että on olemassa joku erityinen tekijä, joka nostaa sitä verenpainetta. Ja tämmöisiä tiloja ja sairauksia, vaikka ne on harvinaisia, niin niitä on niin kuin näitä eri tiloja on aika paljon. Eli voi olla tämmöinen Cushingin tauti, jossa on hormonimääritys. Tämmöistä tiettyä hormonia erittyy liikaa. Sitten voi olla aldosteronismi, voi olla tämmöisiä lisämunuaiskasvaimia. Joskus harvoin e-pilleritkin voi nostaa verenpainetta. Ja sitten tämmöinen, mikä joskus aina törmää vastaanotolla, on se, että on potilas, jolla ei oikeastaan ole mitään niin kuin selkeää syytä verenpaineen nousu. Ja sitten käy ilmi, että hän syö lakritsia tai salmiakkia niin kuin useamman kerran viikossa. Eli tavallaan se verenpaine nousee sitten johtuen siitä ruokailusta.
Ja verenpaine on tosiaan vaarallinen tauti hoitamattomana, eli puhutaan, että se on yksi suurimpia niin kuin Suomessa tappajatauteja, johtuen siitä, että verenpaine aika harvoin aiheuttaa mitään oireita, eli lievästi kohonnut verenpaine, niin yleensä potilas ei sitä itse huomaa. Et tietenkin jos verenpaine on niin kuin hyvin korkea, niin silloin potilaalla voi olla päänsärkyä, huonoa oloa, mutta tämmöinen lievästi kohonnut verenpaine on aika usein semmoinen, että se huomataan niin kuin terveystarkastuksen yhteydessä ja sitten kehotetaan potilasta seuraamaan sitä. Jos tämä verenpaine on pysyvästi koholla, niin sehän lisää sydämen työtä, eli tavallaan sydän supistuessaan joutuu tekemään enemmän työtä, jolloin silloin se sydän laajenee, erityisesti sydämen vasemman kammio laajenee, ja silloin herkästi tulee sydämen vajaa toimintaa ja erilaisia tämmöisiä elinvaurioita. Ja tiedetään, että ihan merkittävällä osalla sydäninfarkteista ja aivoinfarkteista, eli noin ajatellaan, että 3/4 tapauksissa niin korkealla verenpaineella on ollut osuutta siihen, että potilas on saanut joko sydäninfarktin tai aivoinfarktin. Ja toinen asia, mikä on niin kuin harmillista tai mitä harvoin tullaan ajatelleeksi, niin oikeasti suurin osa, eli yli puolet potilaista ei tiedä, tai siis noin puolet potilaista ei tiedä kohonneesta verenpaineesta. Ja erityisesti verenpainepotilaalla, hoitamattomalle verenpainepotilaalle aamut on näitä suurimman riskin aikaa. Että ihan tutkimuksessa on todettu, että yleisesti niin kuin verenpaine tai aivohalvaus ja sydäninfarkti niin esiintyy enemmän aamuisin heräämisen yhteydessä. Sitten verenpaineen mittauksesta, että verenpainetaudin hoidon ja seurannan kulmakivi on tämä verenpaineen mittaus. Ja on tärkeää, että se tehdään oikein. Ja verenpainehan on niin kuin hyvin herkkä erilaisille häiriöille, että tuossa just kävi ilmi, että liikunta ja erilaiset jännitystilat nostaa verenpainetta. Se, että verenpaine on hetkellisesti korkein, niin se ei ketään potilasta tapa, mutta tietysti voi säikäyttää, mutta mitään semmoista niin kuin suurta pelkoa ei kannata siitä tuntea. Että yleensä pitää tehdä niin, että on useampi verenpaineen mittaus peräkkäin. Eli yleensä suositellaan, että tehdään tämmöisiä niin kuin 4 päivän sarjoja. Eli 4 peräkkäisenä päivänä mitataan verenpaine, mitataan se 2 kertaa peräkkäin ja sitten otetaan siitä keskiarvo. Ja sitten jotta tämä verenpainearvo olisi optimaalinen, niin silloin kannattaisi tehdä niin, että istuu 1,5 tuntia paikallaan, sitten laittaa sen mansetin olkavarteen ja siinä vaiheessa vielä istuu se 5 minuuttia. Ja jotta sitten haluaisi vielä, jos haluaa ihan luotettavan verenpainearvon, niin sitten kannattaa olla juomatta kahvia, teetä, kolajuomia tai sitten tupakoimatta tosiaan 1,5 tuntia ennen mittausta. Ja sitten tosiaan mittaa 2 kertaa peräkkäin ja sitten joko merkitsee ne molemmat arvot siihen verenpainekorttiin tai sitten keskiarvon. Et keskiarvo on ehkä se mitä yleisimmin käytetään, mutta siitä ei ole mitään haittaa, vaikka merkkaisi ne molemmat siihen korttiin. Tämän diamat ihan vaan sen takia, että tässä näkyy, että miten erilaiset tilanteet vaikuttaa siihen. Eli tuossa ylhäällä on se systolinen verenpaine sinisellä ja alhaalla on diastolinen ja sitten ihan alimmaisena on potilaan pulssi. Ja niin kuin nähdään, niin aika usein lääkärissä, kun mitataan verenpainetta, niin se verenpaine nousee. Eli jos tuossakin katsoo tuota systoolista kurvaa, niin nähdään, että verenpaine on itse asiassa 40 yksikköä korkeampi kuin mitä se todellisuudessa on. Samoin sitten diastolinen verenpaine on korkeampi, johtuen ehkä siitä ylimääräisestä ponnistelusta ja jännityksestä, mitä sitten siihen lääkärikäyntiin liittyy. Ja samoin näkyy, että tuossa pulssissa on pieni tuommoinen piikki. Muuten jos katsoo noita kellonaikoja tuolla alhaalla, niin kuin näette, niin aika usein tosiaan verenpaine on matala levon aikana ja sitten näkyy, että aika nopeasti nousee siinä heräämisen aamupalan yhteydessä ja siihen just liittyy ne tietyt riskit siihen sydän- ja aivoinfarktiin, jota esiintyy sitten enemmän aamulla kuin muina vuorokauden aikoina. Sitten tässä on vielä että miten se verenpaine pitäisi mitata oikein. Eli tavallaan
ennen mittausta pitäisi ottaa semmoinen niin kuin hyvä asento, nojautua niin kuin semmoiseen selkänojalliseen tuoliin ja istua mahdollisimman rennosti. Et toivottavasti samalla tavalla kuin mitä te nyt istutte sitten. Ja tosiaan sitten kun laitetaan se mansetti siihen olkavarteen, sillähän periaatteessa ei ole väliä kummasta kädestä mitataan. Yleensä on niin, että kun verenpainetta mitataan esimerkiksi lääkärin vastaanotolla, niin jos se on koholla, niin se pitäisi mitata molemmista käsivarsista. Ja aika usein sitten lääkärissä se mitataan oikeasta, mutta potilaat on oikeakätisiä, niin kotona se on helpompaa mitata vasemmasta. Ja sitten kierretään se mansetti sen olkavarten ympärille sillä tavalla, että se ei ole turhan tiukasti, että sinne mahtuu sormi sinne sen mansetin ja sitten olkavaren väliin. Ja sitten kannattaa myös katsoa, että se johto, mikä siinä on, niin se ei ole millään tavalla kiemurassa. Koska nämä on niin herkkiä nämä mittarit, niin ne mittaa hyvin herkästi semmoisia niin kuin toissijaisia asioita, että sitten herkästi paine on koholla, vaikka potilaan verenpaine sitten ei olisikaan koholla. Ja sitten tavallaan kannattaa nojautua sillä tavalla kevyesti käsivarsi siihen pöydälle ja pitää rentona. Ja sitten jos tosiaan on mahdollisuus, niin kannattaisi vielä 5 minuuttia istua rauhassa paikoillaan ennen kuin sitten mittaa. Ja tosiaan sitten kun painaa sitä mittausnappulaa, niin on aivan rentona ja tosiaan ei saa puhua eikä saa liikkua siinä yhteydessä. Se, mikä on hyvä muistaa, on sitten se, että mansetti on semmoinen niin kuin kuluva osa tässä verenpaineen mittarissa, että se on hyvä säilyttää sillä tavalla rullalla ja sitten tosiaan niin, että ei ole auringon paisteessa, että se tavallaan se johto ei siinä haurastu. Ja sitten nämä sitten tietenkin on mitattu, niin pitää merkata joko ihan tämmöiseen verenpaineseurantakorttiin tai sitten vaikka ruutuvihkoon sitten nämä. Ja aina kannattaa siihen laittaa päivämäärä, kellonaika ja sitten kun nämä automaattimittarit antaa myös pulssi, niin merkata se pulssi siihen verenpainekorttiin. Ja sitten tietenkin aina sitten, kun jos käy jossain muualla mittauttamassa tai tulee lääkärin tai terveydenhoitajan vastaanotolle, niin ottaa sen kortin mukaan. Ja sitten, että milloin niin kuin tämmöinen verenpaineen omaseuranta on tarpeen. Eli tietenkin silloin, jos potilas on tullut vastaanotolle ja on todettu, että verenpaine on lievästi tai kohtalaisesti koholla. Ja miksi tämmöinen yksittäinen arvo ei riitä, niin tietenkin, koska tämä verenpaine on hyvin vaihteleva. Eli tarvitaan tämmöisiä seuranta-arvoja, jotta voidaan luotettavasti niin kuin tietää, että se verenpaine on koholla. Ja silloin kun tavallaan epäillään verenpainetautia, niin siinä alussa joudutaan mittaamaan sitä verenpainetta useasti tai useammin. Eli mitataan niin kuin viikon ajan, eli 7 vuorokautena ja mielellään niin, että sekä aamulla että illalla. Ja sitten kun niin kuin näissä suosituksissa on niin, että vaikka mitataan viikon ajan, niin ensimmäisenä päivänä ei merkattaisikaan niitä arvoja ylös. Tai sitten jos merkataan, niin niitä ei sitten huomioitaisi. Siinä ajatellaan, että kun potilas lähtee seuraamaan verenpainetta, niin pelkästään se huoli, että on verenpainetauti, ja sitten ennen kuin tottuu mittaamaan verenpainetta, niin ne arvot tahtoo vähän nousta. Sitten milloin taas oma seuranta on tarpeen, on sitten se, että kun on todettu, että potilaalla on verenpainetauti ja lääkehoito on tarpeen, tai sitten kun lääkitystä on muutettu. Ja tietenkin tämän tarkoitus on sitten se, että saadaan selville, että onko se lääkeannos riittävä ja onko verenpaine hoitotasolla. Ja silloin tehdään yleensä niitä mittauksia 4 vuorokautena peräkkäin. Ja taas edelleen, jos on mahdollista, niin sitten aamuin illoin. Sitten kun verenpainetautiin on löydetty hyvä lääke ja verenpaine tuntuu, että se on hyvällä tasolla, niin silloin ei verenpainetta tarvitse seurata kauhean usein. Eli yleensä suositus on, jos ei ole mitään erityistä niin kuin ongelmaa, että 3-6 kuukauden välein tekisi tämmöisen niin kuin lyhyen seurannan, 4 vuorokauden seurannan. Et se on tavallaan luotettavampi kuin se, että mitataan esimerkiksi kerran viikossa aina tiettyyn samaan aikaan. Mutta toki jos se on hankalaa, niin sekin on hyvä, että on sit joku semmoinen niin kuin ajanjakso, jolloin sitä verenpainetta on kuitenkin seurattu. Se, että tavallaan niin kuin luottaisi itse siihen, että ei ole tuntemuksia, että verenpaine on koholla, niin se on epäluotettavaa. Että voi olla, että kuitenkin verenpaine hetkellisesti voi olla korkeampi kuin mitä tuntemukset kertoo.
Se, mikä on hirveän tärkeä asia, on, että aina kun todetaan verenpainetauti, niin aina siihen kuuluu nämä elämäntapamuutokset. On sitten lääkitys käytössä tai ei. Ja jos on tämmöinen lievä verenpainetauti, niin välttämättä ei tarvitse mitään muuta kuin nämä elämäntapamuutokset. Ja tietysti nämä verenpainetautipotilaan elämäntapamuutokset on semmoisia, että ne on hyvin monen muunkin sairauden hoidossa hyviä ohjeita. Eli ne pienentää kakkostyypin diabeteksen riskiä ja sydän- ja verisuonisairauksia. Nämä on varmaan teille ihan tuttuja asioita, mutta mä oon seuraavaan lyhyesti vähän näitä listannut näitä verenpainetautipotilaan elämäntapamuutoksia. Ja ylipaino tietysti on tärkeä asia, eli niin kuin länsimaisen kulttuurin kuuluu, että painoindeksi nousee ihan vuosikymmenittäin. Ja se on aika tärkeä huomata, että ei tarvitse olla mikään niin kuin radikaalikaan painon pudotus, niin se kuitenkin selkeästi alentaa verenpainetta. Eli jos laskee painoa 5 kiloa, niin se vähentää melkein 5 yksikköä sitten, tai yli 5 yksikköä systoolista painetta ja 2,5 yksikköä sitten diastolista painetta. Ja sitten kun tavallaan ajatellaan tämmöisiä verisuoni- ja sepelvaltimot riskitekijöitä, niin tämä keskivartalolihavuus, eli tämmöinen omenavartalo, niin se on jo tämmöinen yksittäinen riskitekijä. Eli pelkästään se, että saa muutaman kilon painoa pois, niin siinä pienentää jo ihan merkittävästi omaa riskiään. Sitten ravinto. Eli tavallaan se, mitä on tärkeää, on niiden rasvojen karsiminen tai vähentäminen. Ja elimistö tarvitsee rasvoja, mutta yleensä ruokavaliosta saa niitä liikaa. Ja erityisesti tämä kolesteroli on haitallista. Eli se, mitä tuossa on nyt ihan yksinkertaisesti listattu näitä, mitä voi itse kiinnittää huomiota, että aika pieniä asioita, mutta niillä voi ihan merkittävästi vähentää sitä rasvan saantia. Ja nimenomaan sitä haitallisen rasvan saantia. Eli kannattaa tai pitää vähentää näitä eläin- ja maitorasvoja ja sitten taas käyttää kasvirasvoja. Ja niistä kasvirasvoista suositeltavin on tämä rypsiöljy. Sitten jos käyttää levitteitä leivän päällä, niin ne pitäisi olla tämmöisiä kevytlevitteitä tai sittenhän on näitä erilaisia niin kuin kolesterolia alentavia valmisteita, tämmöisiä, jotka ravinto sitten, tai se levite sitoo niin kuin ravinnon kolesterolia. Joskus on sitten niin, että on niin tottunut omaan ruokavalioon, että tavallaan ei ehkä huomaa, että siinä on mitään muutettavaa. Ja silloin on niin kuin hyvä, että pitää tämmöistä ruokapäiväkirjaa, että merkkaa ylös kaikki, mitä on sinne syönyt sen päivän aikana, niin aika usein sieltä sitten löytyy joku sellainen asia, mitä ei ole tullut ajatelleeksikaan. Sitten tämä ruoan valmistaminen, että jos keittää, hauduttaa tai sitten uunissa, eli ei paista, niin siinä vähennetään rasvan saantia. Ja nämä valmisruuat ja ravintola-annokset, niin ne sisältää paitsi rasvaa, niin ne sisältää merkittävän määrän suolaa. Eli niitä toki saa käyttää, mutta jos niitä käyttää paljon, niin sitten kannattaa miettiä, että voisiko jonkun aterian korvata sitten terveellisemmällä. Sitten näistä ravintosuosituksista on tämän vuoden alussa tullut uudet ohjeet. Ja suolan saantia edelleen, niin kun suomalaiset saa liikaa suolaa ja tähän kiinnitettiin huomiota. Eli tämä tavoite on alle 5 grammaa vuorokaudessa, joka vastaa noin yhtä teelusikkaa. Ja itse asiassa ne suositukset suosittelee, että se olisi noin puoli teelusikkaa tällä hetkellä. Ja se on yllättävästi, jos rupeaa katsomaan tämmöisiä niin kuin ravintovalmisteita, niin niihin lisätään suolaa, koska suola lisää sen ruoan säilyvyyttä. Ja sitten toisaalta on niin, että jos on tottunut käyttämään suolaa, niin sitä ei sitten huomaakaan, että siihen ruokaan tulee laitettua sitä aika herkästi. Mutta sitä voi yrittää kiertää niin, että laittaakin yrttejä tai sitten jotain rouhepippuria. Ja sitten kun on näitä leikkeleitä, niin katsoo, että olisi tämmöisiä vähän suolaisia levitteitä ja leikkeleitä, mitä on kyllä saatavilla. Tupakointi on tietysti se, mikä verenpainepotilaan ensimmäisenä kannattaa lopettaa. Ja tosiaan, jos se on niin kuin hankalaa ja tuntuu, että tarvitsee siihen apua, niin on olemassa erilaisia lääkkeitä, joilla sitä voidaan sitten niin kuin tehostaa sitä
tupakkalakon kestävyyttä, mutta se on merkittävin asia sitten, millä voidaan, voi itse vaikuttaa siihen verenpaineeseen ja sepelvaltimotaudin vaaraan, niin kuin riskiä vähentämään. Sitten alkoholi. Tämmöinen runsasta alkoholin käyttöä kannattaa välttää, joka tarkoittaa sitä, että ei nyt ihan päivittäisiä saunakaljoja tai muuta. Mutta jos alkoholin käyttö on kohtuullista, joka tarkoittaa siis ihan pientä tämmöistä konjakkihyppyä, ihan muutaman puoli senttiä, niin sen on todettu, että se niin kuin jopa laskee sydän- ja verisuonisairauksien esiintyvyyttä. Mutta hyvin herkästi sitten tämmöinen tosiaan runsaampi alkoholin käyttö, niin se on aina haitallista, että pitää sitten vaan katsoa, että ne annokset ei pikkuhiljaa lisää. Liikunta on hyvin tärkeää, eli se ehkäisee stressiä, se pitää yllä paitsi kuntoa, niin myös tämmöistä henkistä hyvinvointia. Ja tiedetään, että sama, tavallaan kun ihminen liikkuu, niin myös sydän rasittuu sillä semmoisella niin kuin hyvällä tavalla. Ja sen liikunnan ei tarvitse olla kovin niin kuin rasittavaa, sen ei tarvitse olla kovin pitkää, mutta sen pitää olla toistuvaa. Eli mielellään tämmöinen niin kuin 3-5 kertaa viikossa liikuntaa, pieniä määriä, kun sitten se, että on ihan semmoinen kauhean rääkki kerran viikossa, että sitten menee loppuviikko siihen toipumiseen. Ja ihan samalla tavalla kuin se painon lasku, niin myös liikunta laskee selkeästi verenpainetta. Eli ihan tutkimuksessa on todettu jopa, että systolien paine on voinut laskea ihan 10 eleohopea millimetriä sitten tämän liikuntaharrastuksen myötä, koska myös se sydänlihas sitten niin kuin tavallaan siinä sitten petraantuu. Sitten jos nämä elintapamuutokset, mitkä on monta kertaa niin, että oikeasti ne ei sitten ole kuitenkaan riittäviä, ja me tiedetään, että verenpaine sinällään iän myötä jo nousee johtuen siitä, että verisuonet vähän muuttuu niin kuin jäykemmiksi. Niin silloin mietitään tai aloitetaan verenpainelääke. Ja tämä lääkehoito ihan oikeasti niin kuin pienentää potilaan riskiä. Eli se vähentää, jos ajatellaan 5 vuotta, niin aika lyhyessäkin ajassa. Että tosiaan 5 vuodessa näitä aivohalvaustapauksia jopa 30-40% ja sitten vähän alle 20% näitä vakavia sepelvaltimotautikohtauksia. Ja aikaisemmin ajateltiin niin, että verenpainelääkkeestä hyötyy enemmän ehkä keski-ikäiset ihmiset, mutta nyt uusissa tutkimuksissa on todettu, että iäkkäät ihmiset hyötyy niistä ihan yhtä paljon kuin vähän nuoremmatkin. Ja verenpaine, sit kun aloitetaan verenpainelääkitys, niin se yleisin tavoite on se, että verenpaine on niin, että tämä systolinen paine on alle 140 ja sitten tämä diastolinen, eli tämä alempi paino on sitten 85 tai alle. Sitten jos on joku tämmöinen ylimääräinen riskitekijä, eli potilaalla on esimerkiksi sokeritauti, niin silloin ne tavoitteet on tiukemmat, eli systolinen paine pitää olla alle 130 ja sitten tuo diastolinen alle 80. Sitten jos on joku tämmöinen sokeritaudin niin kuin liitännäinen, menee esimerkiksi valkuaista virtsaa, niin ne edelleen ne niin kuin kriteerit tiukentuu. Periaatteessa se, että potilas olisi iäkkäämpi, niin se ei vaikuta niihin hoitotavoitteisiin, mutta aika usein on niin, että iäkkäät ihmiset on herkempiä lääkkeiden sivuvaikutuksille, ja silloin kannattaa niin kuin tavallaan ehkä vähän tinkiä niistä tavoitteista, ja silloin tavoite voisi olla sellainen, että systolinen paine on alle 150. Se, mikä on tärkeää, että tavallaan niin kuin verenpainetaudissa ymmärtää sen, että tässä niin kuin ei pelkästään niin kuin keskitytä hoitamaan sitä verenpainetautia tai sen aiheuttamia oireita, vaan ennustetta. Eli tavallaan se, että hoidetaan nyt verenpainetta, niin se ei näy tällä hetkellä, vaan siihen menee sitten useita vuosia, että vähintään se 5 vuotta. Ja tavallaan se, että jos esimerkiksi jos mä aloitan verenpainelääkkeen 35-vuotiaalle, niin mä en ajattele, että mä takaan sen, että hän elää seuraavat 5 vuotta, vaan mä ajattelen sen, että hän hyvässä lykyssä elää jopa seuraavat 50 vuotta. Eli tavallaan tässä niin kun parannetaan sitä elämänlaatua niin useita vuosikymmeniä eteenpäin. Tässä on sitten vielä nämä tavoitteet, eli normaali verenpaine olisi alle 130 ja sitten diastolinen alle 85. Ja
tosiaan, koska tämä on tämmöinen niin kuin verenpainelääkkeet, kun ne aloitetaan, niin niistä äärimmäisen harvoin pääsee eroon. Eli tarkoitus on, tai pääsääntöisesti on niin, että potilas syö niitä sitten lopun ikää. Ja silloin tavoite on se, että tästä hoidosta ei aiheutu vaivaa. Eli jos tai ja haittaa, että jos potilaalla niin kun verenpaine on ollut pitkään korkea, sitten me lasketaan nopeasti, niin siitä tulee herkästi huimausta, huonoa oloa, ja silloin potilas ei ole motivoitunut jatkamaan sitä lääkitystä. Eli silloin voidaan niin kun tavallaan laskea sitä verenpainetta niin kun hallitusti, ja sitten tosiaan jos epäillään, että verenpaine on välillä liian matala, niin se voi ihan vastaanotolla sitten mitata, tai sitten tehdä tämmöisen niin kun 24 tuntia rekisteröinnin. Eli siinä niin kuin verenpaine, samanlainen mittari, mitä tuossa oli, ja sitten se menee sen niin kuin nauhuriin, ja sitten mitataan verenpainetta yleensä 10 minuutin tai 15 minuutin välein vuorokauden ajan. Ja sitten se luotettavasti näyttää, että jos jossain tilanteessa verenpaine on turhan matala. Tai sitten tietenkin se, että jos epäilee, että mittauksista huolimatta verenpaine ei ole ihan hoitotasolla, vaan liian korkea, niin silloin kannattaa tämmöistä 24 tunnin mittausta käyttää. Ja sitten tosiaan näitä lääkeryhmiä on erilaisia. Ja joskus on ihan edullista se, että vaikka verenpaine ei olisi kauhean kohollakaan, niin aloitettaisiin kahdella lääkkeellä. Tai sitten niin, että potilas on kahta eri lääkettä niin kuin yhden lääkkeen sijaan. Koska silloin se verenpaine laskee herkemmin pienemmillä annoksilla, ja silloin aika usein on niin, että ei tule niin paljon sivuvaikutuksia. Mutta aika usein on niin, että yksi lääke ensin ja hyvin nopeasti laitetaan toinen lääke. Mutta sitten jos verenpaine on hyvin korkea, eli tuo yläpaine on yli 180 tai alapaine on yli 110, niin silloin yleensä joudutaan jo heti siinä alkuvaiheessa pistämään ne kaksi lääkettä ja ehkä vähän isommalla annoksellakin. Tässä on sitten tämmöinen aika karmiva kuva, eli siinä on nyt nämä verenpainelääkkeet tavallaan listattu, eikä ole tarkoitus sen tarkemmin käydä niitä läpi. Mutta tässä on nämä isoimmat lääkeryhmät, että mihin asioihin nämä verenpainelääkkeet vaikuttaa. Diureetit on nesteenpoistolääkkeitä. Aika usein nykyään, jos ei ole mitään estettä, niin aloitetaan joko AC-estejä tai angiotensiini sinne 2-salpaa. Ja verenpaineeseen. Beta-salpaajat on näitä, jotka laskee sykettä, ja ne on yleensä niitä lääkkeitä, jotka aloitetaan jonkun toisen lääkkeen kanssa. Ja sitten on nämä kalkkisalpaajat. Ja sitten tavallaan on olemassa tämmöiset suositukset, eli riippuen siitä, että onko, jos potilaalla ei ole mitään niin kuin muuta tautia, niin sitten periaatteessa niin kuin vihreällä, eli olevat lääkkeet tuossa vasemmalla puolella, niin ne on niitä lääkeryhmiä, mistä yleensä lääkäri valitsee sen lääkkeen. Beta-salpaajat nyt ehkä harvoin yksinään tulee siinä vaiheessa kyseeseen, koska niiden verenpainetta laskeva vaikutus perustuu siihen, että pulssi laskee. Sitten jos potilaalla on joku näistä taudeista jo ennestään, niin sitten tavallaan sieltä aina sitten sen taudin mukaan kannattaa valita se lääke. Ja aika usein on niin, että joutuu sitten menemään sitä ensimmäistä vaihtoehdosta kombinoimaan sitten toisen tai jopa kolmannen lääkkeen. Mutta siinä on tosiaan sitten se etu, että niitä lääkkeiden niin kuin annoskoot säilyy aika pienenä, eli sivuvaikutuksia on sitten vähemmän. Eli tämä on tämmöinen palapeli sitten, mistä sitä rakennetaan. Tässä on sitten, että mitä Kela korvaa kroonisesta verenpainetaudista. Ja tämä on näin, että verenpainetautihan on niin yleinen, että jos tosiaan ajatellaan, että 1,5 miljoonaa suomalaisista sairastaa sitä, niin Kelan korvaukset joka vuosi kyllä kiristyy, johtuen siitä, että se potilasmäärä on niin iso. Ja tavallaan on tärkeää muistaa se, että lääkitys joudutaan aloittamaan. Niin kuin tavallaan on lääketieteelliset syyt aloittaa lääkitys, vaikkakaan sitten tämmöistä erityiskorvattavuuden kriteerejä ei saavuteta niin kuin alkuvaiheessa. Ja jos ei ole mitään tämmöisiä elinvaurioita, niin silloin tosiaan nämä raja-arvot on niin, että potilaan verenpaine pitäisi olla puolen vuoden ajan niin, että yläpaine on yli 200 ja alapaine on yli 105. Ja jos te ajattelette, niin kyllähän puoli vuotta on sen verran pitkä aika, että potilaalle ehtii tulla sit jotain elinkomplikaatioita. Eli voi sanoa niin, että pääsääntöisesti lääke aloitetaan
Ja sitten kun lääkettä on syönyt tietyn aikaa, niin sitten voi tehdä sen V-todistuksen, eli sen Kela-korvattavuuden. Nämä verenpainelääkkeethän on peruskorvattavia, että tämä koskee vain sitä erityiskorvattavuutta. Ja sitten vielä tästä seurannasta, eli miksi seurantaa? Sen takia, että tämä on niin kuin tämmöinen pysyvä lääke, eli että tavallaan motivaatio säilyy syödä sitä lääkettä, nähdään, että lääke on niin kuin riittävän tehokas ja sitten, että elintapamuutokset säilyy. Eli tavallaan aika usein on niin, että kun ihminen laiduttaa ja sitten vähän niin kuin pelästyy sitä verenpainetautia, niin paino laskee, mutta sitten taas kun se pelästyminen häviää sieltä, niin sitten pikkuhiljaa voi palautua taas ne vanhat elintavat. Ja toinen, mikä on tärkeä, on sitten se, että seurataan, ei tule mitään liitännäistauteja. Että yleensä niin kuin vähintään kerran vuodessa pitää katsoa tiettyjä veriarvoja sitten. Ja silloin, kun tämä hoito aloitetaan, niin sitten viimeistään siinä kolmen kuukauden kohdalla arvioidaan sitten se hoidon teho. Ja sitten katsotaan, että onko lääkehoito riittävä vai pitääkö sitä muuttaa. Ja sitten sen jälkeen, kun on saatu hoito tavoitetasolle tai verenpainetavoitetasolle, niin sitten tosiaan riittää nämä tämmöiset harvat seurannat. Ja periaatteessa sitten, kun verenpaine on tavoitetasolla, niin kerran vuodessa niin kun lääkärin tarkastus on tarpeen, mutta ei sen useammin. Ja sitten vähän riippuen siitä, että mikä verenpainelääke on käytössä, niin sitten sen mukaan aina katsotaan tiettyjä veriarvoja. Eli jos on nesteenpoistolääke, niin se vaikuttaa muun muassa veren kaalium- ja suolatasoon, joten niitä pitää seurata. Ja sitten tosiaan pitää seurata myös munuaisarvoa. Mutta alussa on niin, että katsotaan muutaman kuukauden kuluttua ja sitten tosiaan vuoden kohdalla. Sen lisäksi tässä yleensä kannattaa tehdä niin, että katsotaan potilaalta kolesteroliarvot, verensokeri ja kartoitetaan ne muut riskitekijät siinä alkuvaiheessa. Tämä oli se, mitä mä ajattelin sanoa. Kiitos. Sitten onko teillä kysymyksiä? Sen verran kysyisin, että siinä tuli, kiitos esiteurasta tietysti ensin, niin siinä tuli niin paljon hyvää tietoa, numerotietoakin, jota ei tämä oma rekisteri ehtinyt kyllä kaikki laittaa ylös. Onko tästä saatavissa jostain Neonin sivulta tai jostain muualta, niin tämä esitys niin luettavissa niin uudelleen kotiopassa? Joo, eli eikö tämä ole niin, että tulee Neon sivuille ja vai mitä? Joo, niin mä ymmärsin, että tulee Neon sivuille ja toki voi niinku ihan paperiversioitkin antaa, että ihan kuinka vaan, mutta sen mä tiedän, että Neon sivuille se tulee. Että mikä sulle on helpointa? Haluatko sä paperiversioon vai? Joo, niin mä voin antaa sen, joku käy sitten tulostamassa, okay. Niin kaikki halukkaat saa sieltä ottaa sitten. Joo. Totesit siinä ansiokkaassa esityksessä, että verenpaine syvintä ei kierretä. Nyt on joku harvinainen sairaus, mutta sitten myöhemmin toteat kuitenkin, että kahvi, tee, kolaa, tupakka nostaa verenpainetta. Tarkoitatko nyt sitten, että silloin ei ole kysymys verenpainetaudista, vaan ainoastaan jostain hetkellisestä verenpainenoususta, jolla ei ole mitään merkitystä, kun et hyväksy näitä neljä nautintoainetta verenpainetaudin syyksi? No tavallaan niin verenpaine on, mä tarkoitin sitä, että jos on sekundaarinen verenpainetauti, niin sitten siellä on joku tämmöinen hoidettava asia, esimerkiksi tämmöinen munuaiskasvain tai joku muu. Mutta tietysti niin kun, verenpainepotilaalla tämmöiset tietyt riskitekijät pitää poissulkea. Eli jos nyt juo kahvia joka päivä 10 kuppia, niin verenpaine on koholla, jolloin silloin se ei ole ehkä satunnaista, eli siihen pitää sitten vaikuttaa. Mutta, ja joskus on niin, että jos on lievä verenpainetauti, niin tämmöinen, että juo 10 kuppia kahvia ja tupakoi, niin ne riittää nostaa sen verenpaineen liian korkealle. Jos näistä pystyy luopumaan, niin verenpaine normaalistuu. Toki oikeasti on niin, että iän myötä verenpainetaudin riski niin kuin kasvaa ja voi sanoa, että ei ne ole niin kuin pelkästään ne elämäntapamuutokset, jotka on riittäviä sitten. Mutta toki niillä elämäntapamuutoksilla sitä riskiä vähentää sitten, että silloin se lääkehoitokin tehoaa paremmin.
miten tämä verenpaine heittelee niin kuin laidasta laitaan. Se voi olla hyvin alhainen ja sitten jostain syystä lääkitys, se voi yhtäkkiä nousta ihan. Just näin, joo. Se onkin tosi hankala, että siinä pitää niin kuin löytää semmoinen kultainen keskitie, eli hoitaa sillä tavalla, että ei olisi kauheasti huippuja eikä kauheasti matalia arvoja. Että aika usein joutuu sitten tyytymään pikkasen korkeampaan arvoon, koska ne matalat arvot tietysti voi ottaa hankalaa huimausta ja sitten voi kaatua ja muuta. Tällaiset hetkelliset niin kuin korkeat verenpainearvot, niin ei ole sillä tavalla haitallisia. Et siinä voi olla monta syytä, että on nukkunut huonosti tai kiihtyy tai jotain tämmöistä. Että ne vaan sitten niin kun pitää vaan ymmärtää, että ne on vaarallisia, koska sitten jos niistä vielä hermostuu, niin sitten ne nousee vielä enemmän. Että. Mutta se on joskus tasapainoilua. Ja sitten voi olla näin, että joskus voi olla joku tämmöinen pieni lääkitys, että esimerkiksi tarvittava lääke sitten, että on verenpainelääke, ja sitten jos verenpaine nousee, niin on joku lääke, jota voi vähän ottaa ylimääräistä. Sen verran, että se korkea verenpaine, jos tulee tämmöinen niin sanottu kohtaus, ja tulee ja rintaa puristaa ja koille, niin onko se, voiko se olla yhteydessä esimerkiksi sydämeen? Periaatteessa tietysti voi, että jos semmoinen jatkuu, niin sitten tietysti pitää hakeutua lääkäriin tai ensiapuun. No, se tavallaan riippuu, että mikä se leposyke on, että jos leposyke on matala, niin monta kertaa se on sitten kalkkisalpaaja. Mutta siihen aina yleensä yksilöllisesti mietitään se asia sitten. Että. Mutta jos on semmoinen lievä verenpainetauti, niin sitten ei välttämättä tarvitse kahta lääkettä. Yleensä pyritään siihen, että olisi joku lääkekombinaatio, eli niitä tabletteja ei olisi sitten hirveästi. Joskus esimerkiksi aseesta ja pieni annos nesteenpostolääkettä niin voi olla ihan hyvä yhdistelmä. Että. Joo. No, omakohtainen kokemus, mulla on toi Atakan 16 mg ollut tuossa lääkkeenä ja nukkuutta, niin menin vaihtamaan sen rinnakkaisvalmisteeseen ja johtuiko siitä vai mistä muusta, niin se rupesi kokoamaan sitä verenpainetta. Mä kävin hakemaan suuri resepti, missä oli tämä nesteenposto lääkettä, mutta mä yllästyin siihen hyvin pian, kun se tuli vessaskäymään niin usein ja menin vaihtamaan sen takaisin ja sitten apteekissa vaan sanovat, että se voi aiheuttaa tämän rinnakkaisvalmisteen käyttöön. Joo. Onko tämä totta vai onko tämä hevosmiehet tiedottavasti uutisia? No nehän väitetään, että nämä rinnakkaisvalmisteet pitäisi olla samantasoisia kuin ne alkuperäiset. Nimenomaan tästä kyseisestä lääkkeestä, mitä sä sanoit, niin mä oon viimeksi saanut potilaalta palautteen, että jossa hän epäili, että rinnakkaisvalmisteeseen vaihto on nostanut tätä verenpainetta. Että en osaa niin kun, sillä tavalla muuta kuin mututuntumalla vastata tähän, mutta se on, että jos on yhtään tämmöinen niin kuin olo, että haluaa pitää sen alkuperäisvalmisteen, niin tosiaan sitten vaan pyytää, että lääkäri laittaa siihen reseptiin maininnan, että ei saa vaihtaa. Sitten saat niin kuin tavallaan sen Kela-korvauksen siihen, että jos ei sitä ole, niin sitten se vaikuttaa kyllä hintaan. Mutta totta kai nämä rinnakkaisvalmisteet on halvempia, koska sen takia apteekki ne vaihtaakin sitten. Kyllä, mutta sitten tavallaan jos sä saat siihen reseptiin sen merkinnän, niin sitten se hinta pikkasen ero niin kun tasoittuu. Mutta kyllä herkästi, ja varsinkin jos on iäkkäämpiä ihmisiä, niin kannattaa pyytää se merkintä, koska mullakin on muutaman kerran käynyt potilaita, jotka syö samaa lääkettä, jotka on niin kun rinnakkaisvalmisteilla eri nimisiä. Ja silloin niin kun herkästi menee sekaisin niistä lääkkeistä. Sitten se on aika helppo kiertää sillä, että laittaa sen. Että. No ihan lisäkysymys vielä, onko tämä Atakan sopiva tuollaiselle mulle, kun liikun aktiivisesti, onko kestävyysurheilun päivästä, mikään näistä tyypeistä? No varmaan toi, niin kun, tietenkään ihan tarkoita, että just nimenomaan tuota lääkettä, mutta tuon ryhmän lääke on hyvä. Niin. Joo, kyllä, että se on aika usein semmoinen lääke, mikä sun kuntoiselle kaverille aloitetaan ensimmäisenä, että uskon, että ihan hyvä valinta. Kuinka yleistä on, että aivohematoma tapauksessa? Joo, että kuinka yleistä on, että aivohematoma potilaan tapauksessa joutuu käyttämään verenpainelääkettä, kun ne
Joo. Niin, eli kysymys oli, että kuinka yleistä on se, että aivohematooman potilaat joutuu käyttämään verenpainelääkettä. Se on hyvinkin yleistä. Koska aika usein siinä on taustalla se, että verenpaine on ollut koholla. Kysyisin, kun on niin lievä lääkitys kuin Vicardis 20 mg, eli puolitan 40 mg. Paineet on niin matalat, että yläpaine voi olla 80 ja alapaine 50. Osataanko itse tauottaa niitä lääkkeitä? Niin, verenpainelääkkeen. Kysyttiin verenpainelääkkeen tauottamisesta. Tietysti sulla on varmaan ehkä joku toinen syy, jonka takia se verenpainelääkitys on päällä. Et se ei eikä muita riskitekijöitä ei, ole. No joo, ettei sitä riinää saa, että saa painaa, mutta sekään ei ole tämmöinen pysyvä vaan. Joo, no sit se kuulostaa juuri siltä, että ehkä et tarvitse verenpainelääkettä, että silloin voi tosiaan sen tauottaa. Toki on hyvä, jos on niin kuin potilaslääkärisuudet ilmoittaa lääkärillekin, että mä oon nyt lopettanut sen lääkkeen, koska verenpaineet on matalat. Että yleensähän sit se lääkäri päätyy itse suosittamaan sitä. Siihen liittyen vielä, minulla on tehty kerran tämmöinen vuorokauden verenpaineen mittaus, ja siinä oli niin korkeimmat paineet yöllä. Se onkin erikoista. Että sitä kyllä jälkiselvitettiin, mutta ei löytynyt mitään selittävää tekijää. Joo, se on harvinaisempaa. Niin. Joo. Onko se niin, että koko verenpainetauti on suomalaisten geenien, ruokavalion ja elintapojen ongelma, eli Etelä-Euroopassa ja Afrikassa ei tämmöistä verenpainetauti tämmöistä vaiheessa tunneta aina? Niin, kyllähän sitä kysyttiin, että onko verenpainetauti suomalaisille erityisesti tyypillinen. Näinhän sitä ajatellaan. Tietysti me eletään niin kuin tämmöisessä korkeakulttuurissa, jossa on hyvä sosiaalihuolto, eli tavallaan potilasta pidetään hyvää huolta. Että siinä mielessä ehkä jossain muualla ei verenpainetta näin tarkasti seurata, mutta kyllähän meillä on yliedustettuna tyypin 2 sokeritauti ja verenpainetauti ja sepelvaltimotauti, että varmasti geeniperimällä on osa tekijänsä siinä. Joo, kysyttiin, että pitääkö primaspaania tai aspiriinia käyttää silloin, kun on koholla oleva verenpainetauti. Jos ei mitään muita riskitekijöitä ole, niin silloin se ei ole välttämätöntä. Mutta hyvin herkästi, jos on joku muu asia siinä, joka jos on sokerit koholla tai jotain muuta tämmöistä, niin silloin sitä suositellaan. Hyvä. Tuolla on 2 innokasta hoitajaa odottamassa, että kaikki pääsee mittauttamaan verenpaineensa ja saa verenpainekortin, että ei.